Uno on lähdössä tonne Helsinkiin sitä onnea koittamaan. No minnekäs se aikoo Uno Helsingissä mennä? Naimisiin. Onks teiltä hukkunut Mersun avaimet? Se on ainakin 500 markkaa, jos meikäläinen vie sen aivan ravintolaan. Eikä kuin 28 markkaa, mutta se riittää, jos mä vien sen luontoon retkille. Että helpotte vähän niinku tota tunnelman luoksessa. Jos sinä en kohta kosin, niin minä kosin. Happy Endkö? Eli kuinka Uno Turhapuro sai niin kauniin ja rikkaan vaimon? Tänään ysiltä. Suvilla.